Pertti Mäenpää harjoittaa sin longa karriärin on politiiken entligen not toppen. Mäenpään kistanalaiset linjaukset ovat herättäneet keskustelua. Hänen rento ja maanläheinen tyyli on hurmannut kansan. Men frågan är kommer Mäenpää som nyvald statsminister att ta i tur med sitt kampanjlöfte? Experter är oroliga över partiets syn på homosexuellas rättigheter. Han har kallats hela folkets Pertti. Antakaa tilaa. Antakaa tilaa. Nyt he kommentit sitten myöhemmin. Kommentit myöhemmin. En bil bara. Sådär, tack så hemskt mycket. Härmäenpää Yle FM. Kommer ni att hålla ett kampanjlöfte om att slopa den könsneutrala äktenskapslagen? Härmäenpää. Vi får ta det här sen senare. Kiitos. Pysykää siinä takana. No niin hei, nyt pysykää siinä. Vi börjar med riksdagsvalet. Partiordförande Pertti Mäenpääs beteende efter skrällsegern i riksdagsvalet har väckt förbryllning. Då Mäenpää skulle möta den samlade pressen fattade han sig mycket kort och svarade inte på om han kommer att gå vidare med att slopa den könsneutrala äktenskapslagen. Många frågor har också väckts av den lapp som Mäenpää tog emot av en hittills oidentifierad man. Det finns spekulationer om att lappen innehöll ett meddelande om Mäenpääs son, Peter Mäenpää, som länge har stått utanför offentligheten. Och så ska det han... Kiitos.
herra Mäenpää, onko kaikki kunnossa? Pysäytä! Mutta me ollaan keskellä tietä, en mä tähän voi mitään. Pysäytä auto! Ei täällä ole mitään väliä. Es hat der Schemas Liebe an mei! Mitä vittua? Ulos! Herra Mäenpää, onks kaikki hyvin? Me ei tarvita tota. Kaikki hyvin. Herra Mäenpää. Me ollaan perillä nyt. Sä voit kyllä nousta autosta. Jatkaa ajamista. Mutta herra Mäenpää, mihin... Pitääkö mun sanoa kahdesta? Thank you.
En oväntad vändning ägde rum inom politiken ikväll då Pertti Mäenpää meddelade att han avgår från statsministerposten. Orsaken till Mäenpääs avgång är inte ännu känd, men källor inom partiet uppger att beskedet troligen har att göra med... Orsaken bakom Mäenpääs beslut är ännu oklar och han besvarar inte några frågor. Mäenpääs tidigare partikollega har däremot lovat att yllättäen ilmoitettua jättävänsä puheenjohtajan paikan ja täten pääministerin viran. Koko puolue on järkyttynyt ilmoituksesta. Mun mielestä meidän pitäisi nyt vaan odottaa Mäenpään omaa vastausta tähän asiaan. Ihan turha lähteä spekuloimaan asioita, mistä ei nyt tiedetä mitään, koska mitä luultavemmin, sillä nyt on aika painava syy, minkä takia tällainen asia tehdään.